Koska mä näin teidät. Minkä biisin teksti tää on? Pohjineikon yöstä, niin pitäis olla kotona jo. Kisojen ruokakoulun päästä nousee aurinko. Kaikesta huolimatta tänne jään, koska mä näin sut. Eikä epäselvä oo kenellekään, että sä näit mut. Sä oot ystävistä äitin valottaa. Kannata ei katso, ei ees aloittaa. Mut sun keho kysyy ja mun silmät vastaa. Mikä se vastaus on? Se on hitto. Aivan! No hitto miksei? On pilkuinen ja valmiinen mielessäni kiipailee. Ukon vahingossa kosteja oli ennen hymyilee. Mut kaikkien ohi vaan sut mä näen. Joo, mä haluun sut. Eikä epäselvä oo kenellekään, että sä haluut mut. Sä oot ystävistä äitin valottaa. Kannalta en katso, ei ees aloittaa. Mut sun keho kysyy ja mun silmät vastaa. Ja se vastaamaan, no hitto miksei? No hitto miksei? Kukas? Mä en tullut tänne ketään, todellakaan etsimään. Mun itse seisit siinä ja kuiskasit tällä lähdetään. No hitto miksei? No hitto! Sä oot ystävistä äitin valottaa.